Moi, olen Elsa Suutarinen ja osa Wellness-portaalin kehitystiimiä. Tiimimme koostuu liikunta-alan rautaisista ammattilaisista sekä meistä urheilijoista ja aktiiviliikkujista. Mistä idea Wellness-portaalista sitten lähti liikkeelle? Yksi asia, minkä minä ja varmasti moni muukin on huomannut, on se, että erilaisia dokumentteja on älyttömät määrät pyöriteltävänä. On kuntosaliohjelmia, ruokapäiväkirjoja, niiden analyysejä, kehon koostumusmittaustuloksia, kuntotestituloksia, terveyskartoituksia, you name it. Laukun pohjalla repaleisena kulkeva paperikalenteri pursuaa erilaisia tehtäviä ja sähköposti on täynnä yksittäisiä viestejä eri asiakkailta. Eri tietokoneohjelmien ja paperidokumenttien pyörittely vie todella paljon ylimääräistä aikaa, jonka olisi voinut käyttää monella muullakin tavalla. Me kaikki tiedämme, että aika on rahaa. Me halusimme auttaa tässä ongelmassa ja kehitimme verkossa toimivan portaalin, jossa ohjaaja voi hallita asiakkaitaan sekä heidän tietojaan helposti ja ennen kaikkea yhdessä paikassa. Wellness-portaalista löytyy kalenteri ajanhallinnan helpottamiseksi sekä kaikki tarvittavat toiminnot, jotta ohjaajat voisivat keskittyä enemmän itse ohjaamiseen. Viestien lähettäminen onnistuu helposti niin yksittäisille asiakkaille kuin valmennusryhmillekin. Erilaiset tulokset on helppo kirjata portaaliin ja seurata kehitystä niiden perusteella. Asiakkaat ovat yhä tietoisempia tarjolla olevista mahdollisuuksista ja vaativat yhä enemmän palvelua. Wellness-portaali tuo lisäarvoa myös asiakkaalle ja sitouttaa heitä yhteiseen projektiin. Asiakkaat näkevät omat tuloksensa ja pystyvät täyttämään ruokapäiväkirjaa sekä merkkaamaan tehdyt treenit Wellness-portaaliin. Kalenteri muistuttaa heitä sovituista asioista ja viestitoiminnolla he voivat kokea olevansa askeleen lähempänä sinua. Tyytyväinen asiakas on ollut meidänkin kehitystyömme perusta. Wellness-portaalissa ei ole maksullisia lisäosia tai muita ehtojen pikkuprinttejä, vaan haluamme tarjota kaikki toiminnot ihan jokaiselle käyttäjälle edullisella hinnalla. Annamme sinun kokeilla Wellness-portaalia maksutta viikon ajan, jotta voisit varmistua portaalin soveltuvuudesta omiin tarpeisiisi. Lue lisää osoitteesta wellnessportaali.fi ja aloita kokeilu.